Niin, tätä vastaan mun pitäisi tästä. Paskatkaan pitäisi, ihan tuo edessä meidän vastaan. Mitä on tapahtunut? Nasu Notkoniska aivan pihalla tehtävästä. Yes! Lisää Monster Hunter Risea ja aivan niin kuin lupasin viime jaksossa, uusi vasara. Pau! Uskomatonta, se otti itse asiassa muutaman taistelun, että mä sain siihen osat tehtyä, mutta tää on hyvä. Nyt on hyvä. Mennään katsomaan vieläkö meillä on 5 tähden tehtäviä ennen kuin mennään sitten Urgent Quest. Mikäs tämä on? Kesu ja Somnakanth. Tuttuja molemmat. Nämä on nyt kaikki sellaisia, mitkä ollaan nähty, eli jakso alkaa vahvasti Urgent Questilla. Almudron täällä riivaa seuraavana. Ei auta kun mennä hoitelemaan. Laying in the dirt after a hard day's work. A grumpy old beast rises from the murk. Be gone. Be gone. A booming voice resounds. None shall ever enter this creature's holy grounds. Hermit of the Swamp, Almudron. Tää oli taas vähän tällainen nästimmän näköinen otus. Hyvin, mä ainakin otin varmuuden vuoksi pikkusen poison resistanssia, katsotaan. Näyttäisi siltä, että se voi olla myrkyllinen. Ja itse asiassa näistä se yksi kyläläinen halusi kuvan, kun ne piereskelee. Kuinka me saadaan ne tekemään sitä, mutta ottaa ensin kamera valmiiksi. Tekeekö ne se, jos mä vaan häiritten? Hello. Ehkä jos mä lyön yhtä. Oho, no en vissiin. Haloo! On. No. Saatteko tämän toisen nyt hallintaan? Tästä tuli nyt kuvausjakso. Hyvä, Mr. Jones. Do it. Tee se. Come on. En mä edes tiedä, onko ne näitä. Voitteko te nyt tehdä siihen damagea? Joo, bombadkin. Näitä ne on. Guys, come on. Fart. Hyvä. Tippuun. Haloo. Noniin, lyökää se. Noniin. Saanko mä sen kuulla? Sain vissiin. Katsotaan. Noniin, boom boom bombadki. Nice.
Tää on sitä sisältöä, minkä takia jengi tuloo näihin videoihin. Marshall, let's fucking roll, baby. Tää taistelupaikka mulla tulikin tutuksi, kun mä sitä Magnamaalua tuossa grindasin. Se tykkäsi aina täällä hengailla. Ja niin näköjään tykkää tämä seuraavakin. Mikä tämän nimi nyt oli? Almudron. Wow. Nice. No mehän saadaan kurittaa sitä oikeastaan tuolla heti. Come on. Come on now! Come on! Get up! Woo. Strong attack! Strong attack! Hyvä! Hyvä! Strong attack! Go, go, go! Nice, ei tuonne kovin strongilta vaikuta. Liiku! Tee se! Nää on kyllä jotenkin kankeita liikutella, mä en oikein tiedä mitä tästä pitäisi olla mieltä. Nice! No nyt se teki ainakin jotakin. Bazinga! Sitten seuraava epäselvyys tämän uuden aseen kanssa on se, että koska se tekee sitä. Blast damagea. Onko se aina vain kompon lopuksi, niin että se kaikkein isoin lyönti tulee olemaan se blasti? Ainakin tuossa omassa harjoitustaistelussa tuntui tapahtuvan niin. Wow! Siinä meni pari wirebackia. Mä haluan tää. Show no mercy! Alright, mulla tuli tossa pari päivää nyt taukoa pelaamisestakin, niin sen takia tää voi näyttää vähän entistä rumemmalta. Come on! Are you scared? Cool, cool, cool. You're going down! Noin! Come on. Don't you dare give me that sass! Mä sain myös hyviä ohjeita, mitä tulee niin näihin earplugseihin sun muuhun resistansseihin liittyen. Ja mulla on armoreissa jonkinnäköistä skilliä ilmeisesti olemassa jo valmiina. Kaikkien niiden mahdollisten opittavien lisäksi. Wow, wow, wow. Tää ei oo nyt kovin kaunista, mutta vähän päästä lämpöä. Tuosta ei tuu sitä blastia. Noted. Käytetään tämä nyt tästä samalla. Tänne pitäisi ehkä tulla sitten jonkun muunkin vielä. Oh yeah. Nyt on blastin aika. Ei tapahdu. Tee se. Okei. Sä tee se. Come on, man! Oh my god! Mikä helvetin rumpu Mr. Jonesilla? Ai. Mä haluan hunajaa. Jaiks. Tästä vähän helttiä.
Ai sä oot siinä, moro. Farewell! Bazinga! Okei. Voidaan me puhua tästä asiasta. Ei vissiin voida. Come on. Come on. You're going down! Do it! Ja nyt tulo. Jep. Siinä se oli. Siinä se kuulkaa olla. Nyt tehdään tuosta vielä vähän. Jes, hyvä. Thanks, buddy. Pow! Okei, se ei itse asiassa horjattanut yhtään tuosta. Come on! Manoi mano! Tässä mä oon. Alright. Se ei hyväksy mua. Fear my strength! Come on! Nice. Jopa eeppistä. Yep. This is gonna hurt ya. Ai että se ei osu. Mä oon täällä johonkin mutavyöryssä. Sweet. Hipsitäänpä tähän näin ja sokaastaan se tällä. Tosta. Mitä mä täällä grillaan? Lopeta nyt helvetti! Come on! Mr. Jones hoitaa täällä nyt kaiken ruumiillisen työn. Ohuu! Nyt lähtee! Come on! Nyt! Okei. Se oli aika huono. Myönnän. Ja tuhlasin molemmat wirepackit samalla. Tää höyrä. Otetaan toinen. Toinen. Tuu päälle vaan, saatana. It's getting away! Ai sä karkaa. No ilman kosma tein yleensä tuon liikkeen, kun se on, tapahtuu sillä, kun vapauttaa vaan. Mä puran turhautumisen tähän. Nice. Eikö ne kuole? What is this material here? Kelpi. Nice. There it is. Come at me, bro. Farewell! Alright. Sitten. Ja näiden nimi kuuluu olevan Stans, kun tuo vaihtaa tuo hehku väriä. Mä opin kaiken näköistä ja mun unelma on aina ollutkin tässä niin kauan kun videota on tehnyt, että... Jaa, sä meet jo! Että mä voin pelailla hölmösti, pitää vähän hauskaa pelissä ja sitten kommenteissa kerrotaan, että kuinka mä saan tästä kokemuksesta enemmän. Noniin. Enemmän irti, joten kiitos kommenteista, tiedät kuka olet. Se merkittää paljon. Tää peli on ehdottomasti yksi niistä, mitä on hauska pelata ihan vaan nappuloita hakkaamalla, mutta jos jaksaa vaan pistää tähän tunteja, niin kyllä se muuttuu paljon paremmaksi. Ja meillä on täällä bileet. Let's get it on! Come on! Tää kuluja, kunhan ei pärjää, meille ei sitten alkuukaan. Rather strong attack. Oh. Tää on niinku pillihevonen ja tähän ei oo niinku mitään kontrollia. Mua. Kattokaa nyt. Jesus. Anna tulla perkele. Pum. Nyt tehdään tästä oikein niinku selvä. Nyt. Ja sitten pam. Ultimate Showdown. En tiedä sitten.
Noin! No se varmaan pitäis mennä. Niin, tätä vastaan mun pitäis tästä. Paskatkaan pitäis ihan tuo edessä meidän vastaan. Mitä on tapahtunut? Nasu Notkoniska aivan pihalla tehtävästä. Minä helvetissä meidän vastus sitten. Tämä. No ei se kaukana oo. Mä oon nyt vahingoittanut pikkuusen jokaista hirviötä tällä kentällä. Welcome back. Ei voi muuta sanoa. Tää huutelu mua sitten nerisoo, perkele. Ei ollut huono ollenkaan. Face my wrath. That's a lot of damage. Come on! Älä sä mulle huuda, perkele. Tästä saa. Come on! Täällä jo saatana pumpakki hyppii mun silmille. Hei! Gonna fucking die. Nyt jätkät, jonkun pitäis tulla jälkymään. Henki. No niin, Mr. Jones, suhun voi luottaa. Mikä vittu sillä nyt on? Kauhia kasvai hän. Ällöttävä! Okei, nyt on kyllä kuvakulmat on hyvä. Pitäis muistaa laittaa ensinnäkin toi ja sitten vielä toi. Itse asiassa mun pitää varmaan vaihtaa tuota kohdennuksen asetusta. Mä luin jostakin, että toi on niinku... Toi on se meta, että laittaa tuon... Että se vaan aina keskittää sen uudestaan tuosta, mutta... Vähän luulen, että mä tarviin, että tuo kamera seuraa koko ajan hirviötä. Nuo! Kaaduppa jo, niin saat selkääsi. Okay. Jesus! Älä edes kuvittele! Täällä tulee! Oi että! Äläs nyt lähde, kun meillä rupeaa olemaan justiin vasta hauska. Buu! Onko mulla enää mitään hiilattavaa tästä? Hotioneen. Säälittävää. Okei, on se aika väsyksiskin. Ai se päätti mennä tähän vaan seuraavaan tilaan nukkumaan, että tässä olisi ollut healthiakin näköjään. What the fuck ever. Ampu tuloo! No. Kehtaakin huutaa. It's getting away! Minkä linnakkeen se nyt loi tuonne? Noniin, pistä vasara pois. No. Come on now! Mä menen syvälle sen reviirille. Siinä videossa sanottiin, että näin ei kannata tehdä. Älä nyt perkele enää hiilaa, kun nyt tapetaan se. Oh my... Eikö riitähän? Nyt, kattokaa. Kattokaa. Ai jaa! No käytetään yksi blasti tähän loppuun vielä. Headshot. Jep! Oh yeah! No joo, tässä kesti oma aikansa. Toisaalta mä en nyt pyörtynyt kertaakaan, sanoisin, että se on aivan niinku edistystä mun kannalta. Sorry, pal. Eipä mulla nyt näiden kanssa kiire saisi olla muutenkaan, joten aivan hyvä vaan, jos
ottaakin oman aikansa. Mulla myös kesti hetken, että mä sain sen kuvan otettua. Käydään katsomassa, mitä siitä saa. No niin, arvasinkin, että tässä kohtaa mennään puhumaan taas kylän vanhimmalle. Nicely done. I should have guessed an Almutron was no match for you. Hino has 6 dark quests ready for you now. Go check them out. Before you run off, have you tried out any of the quests Old Hose and Minoto have for you? No, en oo tainnut kuin yhden tehdä. Quests there are a little bit tougher, but you're not afraid of a little challenge, are you? Didn't think so. With skills like yours, you need to be aiming higher. Onko niistä jotakin varsinaista hyötyä tarinan kannalta? Koska musta tuntuu, että tällä mennään nyt tarinaa eteenpäin, ja jos mä voitan siellä nyt sitten käytännössä kaikki, niin pitäisikö mun aloittaa vaan tekemään samaa sitten tuolla NS vaikeampia tehtäviä? Kertokaa ihmeessä. Mun on nyt ihan turha, kun tää menee aika tälleen jouhevasti, niin ruveta tekemään molempia, että mä teen niin kauan kun Hinoa vaan suostuu mulle tehtäviä antaa, niin mä teen niitä. Tämä halus sen kuvan. You are the bestest. No, hyvä jos se kelpaa. Mä en enää muista mitä se lupas palkinnoksi. Niistä taisi olla Crash Flute, eli Hunting Horn Design. Se ei nyt kuulu meille tässä kohtaa. Mitäs täällä? Think you can lend me a hand. I wanted to talk to you about an idea I had. I was thinking how can I spread the word about Palamutes? And then it came to me. Why not put canine masks on Kahoots? No eikö nekin nyt ole ihan uusinta uutta? Ajattelin, että näistä koirista enemmän puhutaan, mutta mistäs mä tiedän? If you bring me a picture of your Kahoot, I can eyeball it and make a mask. Eiks täällä nyt on niitä pitkin kylää? Varmaankin. Stealth Wolf. Mä en vieläkään tiedä mistä noita Kahoot. Mitä vielä? Noita Kahoot. Vaatteita ja koristeita voi laittaa. How are hunts going with your Palamutes? If you're interested, I've made something a little experimental this time, and I'm looking for someone to try it out. It'd have to be someone experienced in Palamute training, besides me of course. And I couldn't think of anyone better than you, isn't that right? Goka, well, what do you say? Level 15, no Marsalkan pitäisi varmaan ollakin itse asiassa. Heavy Strike Scroll, Rocksteady Scroll. Kuulostaa molemmat helvetin hyvältä. Eikö se ollut siinä? Thank you! Noin. Niin se pyyti nyt mun sitä Kahootista kuvaa. Onko se tämä? Onko tää mun? Jep. Siinähän se on. Mitäs tästä sanot? Yep. Ei kehdannut itse käydä kuvaamassa. And as a bonus, there's a matching outfit to go with. With all the traveling you do, it's sure to help spread the word. Nonni. See you. Kahoot's Dresser. Kahoot's Dresser. En tiedä missä sellainen on. Okei. Ollaan me tuhlattu tarpeeksi aikaa. Mennään katsomaan mitä on 6 tähden tehtävissä. The game is on. Yes. Let me at them.
Here's the quest list. No niin, Almudron hoidettu. Abominable Snow Beast. Gosharak. Tää on joku jeti. Tai sitten jos väki on pelannut Heroes of Might and Magicia, niin Behemoth. Yes please. Run. The beast is on its way. From the snowy depths. It comes to find its prey. With its chilling breath, it forms a blade of ice. Then it goes out hunting for something to excise. One wrong step, and it's too late. The beast hears all, returns irate. No oho, the Limb Reaper. Gosharag. Let's do this! Tää ei oo välttämättä suosikki. Toistaiseksi se sähköotus on kyllä mun ehdottomasti favorite tähän mennessä, mutta tää saattaa olla toinen. Ymmärsin laittaa pikkusen Ice Resistancea heti kun mä näin minkä näköinen otus tämä on, niin se haiskahti jäältä. En tiedä paljonko se loppujen lopuksi auttaa syödessä se Resistance, mutta ei siitä voi haittaakaan olla. Ha! Get a load of this guy. Ai se kulkee 4 jalalla. Sir, I have a gift for you. Awkward. Goodbye! Wow. Oh my. Bazinga. Oh. Damn you ugly. Toi oli kyllä nyt vähän. Tuo oli nyt vähän huijaamista. Over for you! Tuo tuli kyllä nyt niin vastapalloon, että siinä Karinkin niska nyt kähti. Come on. Just wanna talk to you. This is the end! Oh my. Toi teki hyvä. Hei. Oi tää on tällainen nallekarhu. If not friend, why is it friend shaped? Goodbye! Miksei ollut tehokasta? Wow! Mitä mä oon ikinä sulle tehnyt? Muuta kuin lyönyt vasaralla polveen. Se tulee takaisin vielä. Aistin sen. Ah! Nyt se on väsynyt, sitten lyödään lujaa. Nuo! Mutta ei tuu blastiin. Ei tuu blastiin. Come on, Marsalkka. Hei, tsekakkaa tää. Now this is something special. Mikäs se tämä sitten? Onko mä nähnyt tuollaista? En oo tainnut nähdä. Monster List updated. Nice! Tää on ihan niinku puhdas dragon. There you go. Ei se mahda mitään tällä. Ota karhuhalaukseen. Oho, painoinko mä vahingossa nyt tota finisheria? Ei se haittaa. Nice. Kerätään täältä osat talteen. Mikä Tigrex?
No sehän on ihan samanlainen nimi kuin mitä ne on House of Dragoniskin. Tigrex. Nyt Nasu. Muista, että toi on se meidän vastus, ei tää Dragon. It's getting away! No meillähän onkin tässä sama osa. Hei, tuu taistelemaan vielä. Ei se tuu. Okei, ollaan ihan hiljaa. It's all over for you. Kiipeän nyt selkä. Nice. Älä karju. Mä en jaksa sitä. No alright, sentään toi oli aivan hyvä osuma. No niin, nyt sä karjuut ja nyt mun päivä on pilalla. Hei, toi loppuu sitten heti. Wow, luulit osupas vissiin. Vieläkö? Okei, vähän pelottaa. This is the end. Oh yeah! Murtuuko sen käsi? Mahtaa kyrsiä. Kyllä nyt ärsyttää. Nuo! Mä kans ajattelen. Sitten lyödään lujaa. Ei. Mä haluan tää. Anna. Hei. Tän. Nyt! Block of ice. Block of nice. Come on. Oh yeah! Joo, mä tiesin tuon. Fine. It's fine! Ei mua edes kiinnosta oikeasti. Enkö mä nyt hajottanut tuon käden jo kerran vai saako se tehtyä sen aina uudestaan? Hei. No niin. Tiedän. Sua ärsyttää. Mitäs tähän sanot? Straight to the ass. Nyt. Mä oon aivan jääs. Ai. Totta. Onko mulla megapotionen? Ei varmaan oo. Käytetään näitä. Tuu tänne, saatana. Wow, mä tunnen sun metkus jo. Aha. Tää saattaa sattua. No! Varpaille vielä pikku kutitus. Aha. Boom! Come on. Okay. I knew it. Kiipeä selkä. Pam. There you go. Tää on aivan kiva taistelu. It's getting away. Marsa. I'm so sorry. Move. Farewell. Boom. Alright. I'll show no mercy. Boom. Nice. Bow. Skadaus! Okei, tuo ei ollut mikään huippu. Mutta jos mä nyt teen... Okei. Ei. Sitten. Tuuhan tänne, niin jutellaan. Okei. Noniin. Ei se varmaan paljon edes tarvii enää. On saanut siihen nyt aika hyvin lämää. Right. Wow. Sotahuuto. No. Oho! Kävikö kipiä? Älä nyt mene mihinkään, kun mulla on tässä juttu kesken. Come on!
Mä en tästä tykkää kyllä yhtään. Ai, molemmat käy. Tää on itse asiassa aika pelottavaa. Pam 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 pam. Niin jo, pitäis varmaan terottaa asetta. Hyvä herra, odotatteko pienen hetken? Thanks. Pois. Almost. Se on väsynyt. I'll show no mercy! Kyllä. Ja. Ash shot. Okei. Ei. Nyt mennään. This is the end. Käännykkö, hyvä herra? Hei! No nyt sä käännyt, kyllä kun mä en oo valmis. Jep. Jos peli olisi ollut oikein vittumainen, niin se olisi hyväksynyt tuon vahingon. Ha! Mikäs täällä nyt on? Joku karjuu. What the fuck ever? Unbelievable. Unbelievable! Ja täällä on kaikkien suosikki Lagombi. Otetaan se tuosta käyttöön ja hoidetaan tää homma niinku monsteri vastaan monsteri. Noin. Lyö sitä! Lyö lujaa! Just näin. Lisää. Jep. Heavy attack. Ei haittaa. Heavy attack. Do it! Nuon. Sitten kerran vielä molemmat. Noin. Ja strong. Strong. Noin. Ja sitten Punisher. Anna mennä. Lisää. Whee! Ja sitten tää voi tehdä kipiä. Ohoho, double whammy! Oh! Onpas tällä helttiä, herranjestas. Mihinkäs sä liidät? Wow, no. Mä haluan materiaali. Ei, don't make me angry. Mä haluan nämä. Sitten. Nyt se jää jumihin. Jaa, se oli siinä. Asshole! Kehtaakin lähtiä. Hei, mulla on sulla yksi lahja. Ei ole. Sorry. Never mind. No ei tää pallukka kauas jaksanut mennä, se vaan päätti, että nyt on pikku torkkujen aika. Mutta vähänpäs se tietää, että Karilla on sille nyt tässä pikku ylläri. Yeah. You're going down. Come on. This is the end. Yes, sir. Te ette näe sitä, mutta mä nostan käteni joka kerta, kun mä voitan hirviä. Tajusin sen just, että mä taidan tehdä saman liikkeen joka kerta. Mutta mun mielestä se on vaan hyvän pelin merkki, kun eläytyy toistuvasti, vaikka nämä taistelut, mun taistelut varsinkin, on hyvin pitkälti saman liikkeen käyttämistä, mutta tää on edelleen hauskaa, vaikka mulla on tässä nyt jo jonkun verran tunteja takana
Kiitos kaikille, jotka katsootte. Ehdottomasti tykätkää, jos viihdyitte. Kommentoikaa, mitä voisi tehdä paremmin. Edelleen tiedän, että paljon on kaiken näköistä. Mitäs nuo tuolla juhlii? Onko ne vihamielisiä vai palvoako ne mua? I don't know. Marsalkka, älä tee niille mitään. Down boy. Nature is beautiful. Oh, good job, buddy.